Tervetuloa taas tänne Leffahulun tekniikkanurkan pariin. Tällä kertaa juttua Sonyn Bravia Theater U:sta. Meikäläisellä kanavalla aiemmin Sony Unboxaus, jossa siis unboxasin tämän laitteen, ja nyt on aika vähän kertoa mietteitä tästä laitteesta. Löytyy tästä meikäläisen olalta mikrofoni siinä lähellä, mutta siis tämmönen pikkuruiset kaiuttimet, tämmönen niin vähän niin kuin niskatyyny, pistetään tähän niskaan olalle näin, ja siitä sitten saadaan kuunnella sitten leffaa tai musiikkia. Eli mä lähdin kyselemään Sonylta kuulokkeita testiin, mutta mulle ehdotettiin Bravia Theater U:ta. Mä en edes tiennyt, että mikä ihme laite on kyseessä, mutta se selvisi hyvin nopeasti. Eli siis tää on tämmönen eräänlainen langattomat kuulokkeet tai kaiuttimet, jotka on niinku niskatyynyn tavoin puetaan tänne niskahartia seudulle. Ja tää on oikeastaan hyvä just siihen, mihin mä sitä halusinkin. Eli jos haluat katsoa elokuvia, vaikka kun muu perhe on mennyt nukkumaan, mutta ei halua sit käyttää kuulokkeita, haluaa esimerkiksi tietää vähän mitä ympärillä tapahtuu, niin Bravia Theater U on just sulle sopiva laite. Sä kuulet, vaikka lapset on hereillä esimerkiksi ja puhuu jotain, eli sä et sulkeudu kokonaan pois, niin kuin kuulokkeilla esimerkiksi. Bravia Theater U on siis kaiuttimet, ja ne puetaan tähän olalle, niin kuin mä sanoinkin. Ne ei ole täysin hiljaiset, mutta teknologian ansiosta ympärillä olijat kuulee vaimeemmin kuin normikaiuttimilla tämän, mitä sä kuuntelet tästä. Eli unboxausvideolla mä sanoin vähän väärin. Mä en asiasta tiennyt tarkemmin. Eli mä luulin, että ympärillä olijat ei kuule ollenkaan tätä, mutta joo, nämä on kaiuttimet, joten kyllä ympärillä olijat kuulee, mitä kaiuttimista tulee, mutta ei ehkä niin häiritsevästi kuin normikaiuttimista. Eli tämä keskittää äänen näistä kaiuttimista suoraan niin kuin korvaan, ja lähellä olijat kuulee sen sitten hiukan eri tavalla, mutta kuulee kuitenkin. Tämä Bravia Theater U on itse asiassa sen takia just niin kuin tosi hyvä. Mun ensifiilis oli, että wow, mikä ääni. Siis katsoo leffaa ja ääni tuleekin ihan suoraan korvan alapuolelta. Tässä ei ihan hirveän pitkä matka ole. Ja tuli semmoinen wow-efekti. Ja niin kuin, se on oikein hyvin suunnattu vielä tähän niin kuin korvaan. Niin se tuli semmoinen tosi immersiivinen kokemus. Joku hahmo vaikka kävelee TVn poikki, niin se kuuluu ensin tältä puolelta ja sitten se saattaa kuulua tältä puolelta, jos on siis hyvä ääniraita. Ja se on hyvin tehty. Tai kun helikopteri kun pyörii ympärillä, niin se on tosi kiva, kun sitten kuulet sen tästä suoraan. Se on vielä sun korvan juuressa, se tulee tosi niin kuin läheltä, niin se on tosi onnistuneesti tehty. Bravia Theater U-kaiuttimesta löytyy Dolby Atmos-tilaääni ja sitten Sonyn 360 Spatial Sound ja 360 Reality Audio, eli äänen saa kuulostaa niin kuin tulisi joka puolelta. Toki tämä Sonyn Spatial Sound tai 360 Reality Audio vaatii vähän se, että sulla on se Sonyn telkkari, jotta ne toimii, mutta Atmos sentään toimii myös muuten, ja tämä on yhteensopiva tietenkin ihan iPhonein tai iPadin kanssa, tukee ihan Apple-laitteitakin, joten on tosi hyvä, että mahdollisimman monen laitteen kanssa toimii, ja mä oon käyttänytkin mahdollisimman monen laitteen kanssa. Ja ensifiilis oli, että vau, tää on tosi hyvä laite, mutta sitten mitä mä jäin hiukan kaipaamaan, niin oli basso. Tässä ei oikeastaan ole, niin kuin, tästä ei pääse sitä basso esille, eli jos on semmoinen kunnon matalat bassoäänet, niin tää ei toista niitä kauhean hyvin, niin siitä jää vähän semmoinen pikku miinus. Eli jos haluat kunnon jotain action-leffaa katsoa, missä on oikein isosti bassoa esimerkiksi, niin sitten tää ei kauhean hyvä oo siihen ehkä. Tämä laite on melko kevyt, tämä painaa joku 270 grammaa, eli tätä voi niinku pitää niinku pitempiäkin katselusessioita, eikä tämä oikeastaan pahemmin paina juuri, mutta
Mutta kun mä oon jonkun verran tätä käyttänyt, niin mulla on semmoinen jotenkin, tiedä jännitääkö mä jotenkin niskaa tai jotain, mutta kyllä mä tämän ainakin niin kuin tunnen aina, että siinä vaiheessa kun sen ottaa pois, niin sä että okei, mulla oli tässä jotain tässä olalla. Näin kun mä nyt niin kuin esimerkiksi pidän, niin eihän tätä tunne juuri ollenkaan. Mulla on aina semmoinen vähän olo myös, että se lähtee jotenkin hiukan valumaan pois, että se saa vähän väliin tökkiä, että pysy nyt paikallaan, ettei se lähde valumaan. Tai jos sä nojaat hiukan huonosti taaksepäin tai jotain, niin se saattaa lähteä sieltä valumaan ja se ei ole kauhean kiva sitten. Mutta ei mun siis koskaan ole tippunut se, koska en mä sitä niinku käytä muuta kuin istuessa, kun en mä lähde lenkille sen kanssa. Ja tää toimii tosi hyvin tää laite. Tän akun toiminta-aika on semmonen patteralla 12 tuntia. Ja akku latautuu täyteen 4 tunnissa, eli ei nyt hirveän kauan kestä. Tässä on myös onneksi pikalatausmahdollisuus, että ihan kun lataat joku 10 minuuttia, niin saa heti tunnin verran lisää kuunteluaikaa, niin se on ihan jees, jos on semmonen, että on vaikka leffa kesken, niin äkkipausa, pikkulataus ja sitten pystyy taas katselemaan tunnin verran. Tämä laite yhdistyy Bluetoothin kanssa, ihan niin kuin mikä tahansa Bluetoothin kanssa yhdistyvä laite. Eli ei ole mitään niin kuin hankalaa siinä mielessä, kunhan vaan tajuaa ja painaa tarpeeksi pitkään sitä Bluetooth-nappulaa, että paritus muodostuu tai klikata sen sieltä päälle. Mä hetken tappelin sen kanssa, mutta nämä nyt on näitä ehkä omia tyhmyyksiä enemmänkin. Yksi mikä mä haittaa, niin laitteelle ei ole minkäännäköistä säilytyskoteloa. Eli nyt kun mä en pidä sitä, niin mä joudun säilyttää sitä tässä pahvikotelossa, mikä tuli mukana. Mä olisin kaivannut jonkunlaista säilytyslaatikkoa, jotain kovempaa muovia tai jotain pussukkaa edes. Mä en vitti tätä tällaisena nyt ehkä säilyttää jossain, niin sit se on aina tuossa laatikossa. Niin semmoinen olisi saanut olla mukana. Ja sitten pikkusen miinus siitä, että passot tosiaan puuttuu tästä. Ja äänenlaatu saattaa vaihdella. Riippuu vähän mitä leffaa katsoo tai millainen ääniraita siinä leffassa tietty on. Ja ne ei aina välttämättä ole semmoinen niin kuin paras mahdollinen. Että kyllä välillä saattaa tulla semmoinen mieleen, tai no, ei mulla kyllä kertaakaan tullut mieleen, että okei, vaihdanpä kunnon kaiuttimiin. Se passon puuttuminen, se oli semmoinen jossain action-leffoissa, mitä mä katsoin, mutta niin kuin muuten mä kyllä pidin tästä ja tää oli tosi hyvä. Ja tää on unikki idea, en ole nähnyt, että muut olisi tämmöistä tehnyt, ja tää on varsin toimiva, varsinkin just kun on niin kuin lapsia. Mulla on 3 lasta, tai meillä on, niin jos haluaa katsoa rauhasleffaa, mutta sitten sä haluat vähän kuulla esimerkiksi mitä ympärillä tapahtuu, mitä muksut tekee, tai jos ne on menossa nukkumaan, niin sä kuulet sen, ettei ne siellä ole hereillä, niin tai jos ne huutaa sulle jotain, niin tiedät sen, kun taas kuulokkeista sä et välttämättä sitä kuulisi. Mutta sitten taas se miinuksena, että kun nämä ei ole kuulokkeet, niin toisaalta sä kuulet kyllä kaiken, mitä ympärillä tapahtuu. Että jos lapset on hereillä ja pitää paljon ääntä, niin ei siinä paljon leffaa välttämättä keskitytä, koska sulla niinku tää ei sulje niitä ääniä ulkopuolelle mitenkään. Ja sitten jos ei ole Sonyn telkkari esimerkiksi, niin sitten taas siitä tulee pikkusen ehkä miinusta, että jää jotkut kokemukset hiukan vajaiksi. Hintaa tällä laitteella on semmoinen 300 €, mikä on melko paljon uutena, mutta siis onneksi tämä on jo sen verran ehkä vanha laite, niin melkein puoleen hintaa saattaa löytää jostain tarjouksista, tai niin kuin ainakin alle 200, niin se on ihan jees hinta sitten jo. Arvosanaksi mä antaisin tällä varmaan semmonen 8/10. Eli varsin toimiva, kuulostaa tosi hyvältä. Siinä on pienempiä niin heikkouksia, mutta silti niin hyvä ja toimiva, että 8/10. Ja kyllä mä niin kuin suosittelen, varsinkin just jos on lapsiperhe, niin tää sopii varsin hyvin. Lapset ei kunnolla kuule. Meillä on yläkerta, missä lapset menee aina, missä on heidän makuuhuoneet, he menee nukkumaan. Jos mä alhaa katon leffaa, niin tää ei niin häiritsevästi kuulu ylös, kun esimerkiksi jos mä katsoisin
leffaa niin, että mulla olisi kaiuttimista tulisi se ääni. Joten tää on aika hyvä. Ja sitten taas kun he menee nukkuun, niin mä pystyn kuulemaan, että mitä siellä vielä touhutaan ylhäällä. Mutta silti mä pystyn myös katsomaan leffaa siinä. Mutta sitten se miinuspuolet just, että esimerkiksi kuulokkeissa saisi olla paremmin se oma rauha ehkä, niin se voisi olla. Ja se passon uupuminen, niin katot kunnon semmoista action-toimintaleffaa, niin kyllä se on vähän häirittää, että hittoja, eihän sulla ole minkäännäköistä passoa siinä. Tai no siis on siis semmoista pientä tuntuu, mutta ei niinku, olisi voinut tehdä paremminkin. Esimerkiksi joissain Applen AirPodsien, mitä mun itselläni on, niin mun mielestä siinä toimii esimerkiksi paljon paremmin se passoimmersiivisyys, niin toimii aika hyvin mun mielestäni. Kerro kommentteja, mitä mieltä sä oot? Olisiko sul kiinnostus tällaiseen laitteeseen tai onko joku semmonen, että sua niinku yhtäkkiä tulisi se, että voi ei, mitä ihmettä nyt tapahtuu, että sua häirittisi tää jollain tavalla käyttää, tai tuliko nyt mieleen, että sä voisit ostaa itsellesi tällaisen laitteen? Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.